Leu Karppasen Saiho-ateljee sijaitsee Kiteen kaupungin Heinoniemen kylässä. Saavuin taiteilijan avaraan pihaan ja silloin havaitsen, että olen paratiisissa, koska tämä on niin täydellinen. Tulin tervehtimään ja nauttimaan sekä ihailemaan Leu Karppasen elämäntyötä. Hän on tehnyt monenlaista taidetta yli 40 vuotta. Hänen puutaide on niin rikas taideaarre, jota moni ei ole tiennyt olevankaan. Materiaali täällä Pohjois-Karjalassa ja tätä on tullut veisteltyä, mutta aloittanut me on tämän veistämisen raudasta kuitenkin. Hitsaustöitä olen tehnyt ensiksi ja sitten on muuttanut puuhun ja materiaalia. Tässä on sitten muitakin, että on vuolukiveä vähän veistetty ja on tullut sitten nuo öljyvärityöt kuvioihin mukaan ja tihvanlasiakin löytyy pikkusen materiaali täällä Pohjois-Karjalassa ja tätä on tullut veisteltyä, mutta aloittanut me on tämän veistämisen raudasta kuitenkin. Hitsaustöitä olen tehnyt ensiksi ja sitten on muuttanut puuhun ja materiaalia. Tässä on sitten muitakin, että on vuolukiveä vähän veistetty ja on tullut sitten nuo öljyvärityöt kuvioihin mukaan ja tihvanlasiakin löytyy pikkusen ja yritettävä tehdä sitten semmoinen, onko se sitten moderni tai onko se sitten tuommoinen realistinen tai naivistinen, mikä nyt sitten kenenkin mieleen sattuu. Mistä sinä sitten tiedät, minkälaisen sinä veistät, kun tietääkseni sinulla on vaan tämmöinen puupölkky tai mikä? Puuta täytyy tarkastella ensiksi aina, miten siinä menee oksat ja miten siinä on puun syy. Joo. Että oksat täytyy ehdottomasti huomioida. Ehdottomasti. Se on kaikissa noissa töissä on oksat täytyy saada sillä tavalla soviteltua, ettei ne rikos sitä, mitä meinaa tehdä siihen sitten kuvaa. Että ei jää pahaan paikkaan se oksa. Se on tärkeä. Oksahan on kaunistuspuussa, ei sitä voi sanoa, että se rumentaisi puuta. Mutta se voi estää myös tulosta, jos se sattuu. Kyllä se niin kun laittaa tekijän, se laittaa niin kun oksat määrää sen, mitä sitten tehdään loppujen lopuksi. Minkälainen kuva siihen tehdään. Että oksan paikka sen määrää. Jotta onko se, jos se on tuommoinen pienempi oksa, niin se voi olla esimerkiksi silmä, linnun silmä tai ihmisen silmä. Jos se on suuri oksa, niin se, että täytyy tehdä joku kukka tai joku sen tapainen, sitten kiertää se sillä tavalla. Minä olen katsonut muutaman vuoden tätä sinun ateliaa ja näitä sinun töitä. Nämä on hyvin eri aiheellisia. Täällä on niin kuin paljon ihmisiä, lintuja ja niin edelleen. Onko sinulla joku tämmöinen aihe, missä sinä mieluiten teet? No, kyllä minä tavallaan on semmoinen kaikkiruokainen, että minä teen kaikkia aiheita, mutta kyllä linnut on semmoiset, mitkä herkistää meitä kaikkia. Että luonnossa tietysti liikun aika paljon ja seuraan lintujen liikettä ja lintujen elämää tuolla. Mutta kyllähän tietysti sitten näitä ihmisiäkin veistellään ja sitten Kalevalahan on ollut hyvin tärkeä mulle. Joo. Se on mulle ollut nyt sitten monta vuotta semmoinen, jota Kalevala töitä teen. No sitten Raamatun aiheisia töitä teen kanssa. Oikeastaan sen takia teen näitä Raamatun aiheisia töitä, kun niitä aika vähän on markkinoilla tuolla. Kukaan ei niitä tee sillä tavalla, eikä seurakunnat ei niitä tilauksia anna, eikä yksityiseen kotiin sopivia Raamatun aiheisia töitä, niin ei löydy kovinkaan paljon. Ja
Entäs sinulla on paljon näitä pahanpajarin tarinaa, ilmaiset näitä tähän pahanpajarin mieltä, miten väkivaltainen ja mikä diktaattori hän oli täällä. Onko siinä jotain tämmöistä, mitä sinä haluat, että ihmiset tietää ja katsoo, minkälainen ihminen voi olla? No siinä on nyt on lähinnä se, että se on kiteeläinen tarina, tämä pajarin tarina, kiteeläinen tapahtuma, ja siinä on tätä kotiseuturakkautta sitten mukana. Ja kyllähän se tietysti on tämä pajarin tarina niin hyvin semmoinen sävähdyttävä, jos sitä nyt ajattelisi tänä päivänä tapahtuvaksi, niin kyllähän siinä nyt olisi kestämistä. Mistä nämä aiheet on tulleet sinulle niin voimakkaasti, että haluaisit tehdä oikein tämmöisen jykevän eläimen siihen ensimmäiseksi ihmisille katsottavaksi? No tämä Johanna Tupahan on niin kuin rakennettu runonlaulaja Johanna Kainulaisen elämäntyötä korostamaan. Johanna Kainulaiselta saatiin hyvin suuri määrä runoja Kalevalaan. Ja Johanna oli ensimmäinen suuri runonlaulaja, jonka Elias Lönnrö tapasi täällä runonkeruun matkallaan. Ja Johannalta saatiin paljon tämmöisiä metsästysaiheisia runoja, jotka on nyt sitten siinä sen Johannan talon ulkopuolelle tehty veistoksina. Siellä on karhuja ja siellä on susia ja siellä on peuroja ja siellä löytyy kaikki metsän eläimet tavallaan. Mutta se pääfriisi, joka on siinä eteisen yläpuolella, sisäänkäynnin yläpuolella, niin siinä on Mielikki Mehtolan neito karjoineen. Ja tämä Johanna Kainulainen, kun oli kova metsämies silloin aikanaan, niin sehän näki näitä Mehtolan neitoja siellä metsässä. Ja minä olen käsittänyt ainakin näin, että ne Mehtolan neidot oli oikein suloisia, kauniita ihmisiä sitten, mitä siellä nyt saattoi sitten Johanna Kainulainen nähdä. Ja sen takia ne on siihen veistetty sitten kahta puolta sinne, nämä Mehtolan neidot siihen Mehtolan emäntä Karjoinen on siinä friisissä ja myöskin ne Mehtolan neidot. Nyt ajatellaan taaksepäin muutama vuosi, miten paljon sä sait tehtyä yhdessä päivässä? Oliko sulla joku päämäärä, että tämä täytyy tehdä? Koska huomaan, että täällä on niin paljon veistoksia yhden ihmisen 40 vuoden ajaksi, että minun kuvitus on semmoinen, että ei yksi ihminen kerkeä tehdä näin paljon, ei ehdi tehdä näin paljon jälkeä, kun sinä olet tehnyt, ja niin ihania kuin nämä on. Kyllä pitkää päivää minä tein omasta mielestäni, kun minä talvisaikaan minä suurimmaksi osaksi veistin, ja kyllä kesälläkin tietenkin jonkun verran, mutta kun minä lähdin jo viimeistään 8 tuonne pajaan veistämään, niin sitten iltasilla minä saatoin 7 asti veistää iltasilla. Tämä on nyt pikkuhiljaa, tässä minulla on nämä näyttelytilat hyvin tilaavatkin oikeastaan. Useita satoja neliöitä.
Ja sillä tavalla me toivoisin tietysti, että ihmiset olisi löytänyt tämän paikan. Mutta minä en ole hyvin paljon tuolla maailmalla nyt sitten tyrkyttänyt ihteeni kyllä. Että siellähän monet taiteilijat ne tekee näyttelyitä jatkuvasti näyttelyn perään, juoksee tuolla maailmalla ja sillä tavalla. Mutta minä olen keskittynyt tähän omaan näyttelytilaan. Ja kyllä minä näytän mielelläni näitä töitä, jos tänne nyt joku eksyy sitten. Mutta täytyy sanoa, että Suomen televisio ei esimerkiksi ole kertaakaan täällä käynyt. Että siinä voisi olla aihetta näyttää suomalaisillekin, mitä tällä nyt on tehty.